Ihan varma nakki. 104 ja vesieriste löytyy. Mikä valesokkeli? Ei, kato. Ei taikuri paljasta salaisuuksia. Tää myydään hyvällä pihalla. Rauhallista siellä kyllä on. Luodoskin. Moi! Morjesta! Markkanen, morjesta. Mites onks teidän bileet alkamassa? Mitä? Ei, me vähän tossa vaan kyllä sä tiedät. Ihan silleen iisisti. Joo. Ei mitään, me vähän. Joo, mulla on tässä alkamassa asuntoesittely. Jos voitte olla vähän silleen hissun kissun. Vaapula vissun, chillisti. Tulkaa vaan suoraan tähän takapihalle. Mä ajattelin, että näin nättinä päivänä voi suoraan kurkkailla kevään parhaimpia puolia. Eli kuten huomaatte, niin takapiha on tosi suojaisa, aidattu ympäriltä. Sekä tähän paistaa ihan koko päivän aurinko. Ja jos teillä on tosiaan just vaikka lapsenlapsia useammin matkassa, niin tää on just semmonen piha, missä sitten mahtuu hyvin leikkimään ja temmeltämään. Moikka. Mun nimi on Sami. Vitsi miten makee kaulakoru. Mikäs sun nimi on? Niin, me ollaan etsimässä sellaista rauhallista pihapiiriä, kun sen ei oikein viihdy tuolla kerrostalossa. Eikä oikein missään muuallakaan, että... Niin, Sennin vanhemmat on aika kiireisiä, niin me sitten koitetaan tarjota hänelle ehkä jotain vähän tasapainoisempaa ympäristöä. No, mut siinä tapauksessahan me aletaankin sitten suoraan mittailemaan hiekkalaatikon paikkaa tänne näin. Taaempanahan meillä on vähän tämmöistä vanhempaa kasvustoa, eli tosi hyvin voitte alkaa jo yhdessä sitten miettimään, että minkälaisen perheen yhteisen leikkipaikan siihen sitten rakennatte. Jottako tullut asuntoa kattelemaan? Jaha, siellä ollaankin jo puutarhahommissa. Joo, kato on niin nätti päivä, että mahtava päästä vähän tuulettaan paikkoja ja hoitaa puutarhaa. Minäkin olen kyllä pitkään haaveillut omasta puutarhasta. No, me ollaan Markun kanssa asuttu 15 vuotta kerrostalossa, että en sitten tiedä kuinka hyvin multa noi hortonomihommat sujui. Mulla on tossa semmonen vähän erikoisempi puu kuin Savion keltaluumu. Se ei yleensä tykkää roudasta ollenkaan, mutta mulla se kukkii joka vuosi. Sä voisit tulla kattoo. Me voitais tulla katsoa sitä heti vaikka sitä ton kierroksen jälkeen, mutta tässä vaiheessa käydään keittiössä, katsotaan jos Sennille löytyisi vaikka pilli. Ettei tässä kuitenkin sit olis vaan toi valesokkeli. 2007 on tehty kuntotarkastus. Nyt on luumun paras pölytyskausi. Ja sitä suuremmalla syyllä meidän pitää nyt mennä sisään. Hei, missä se Senni on? Tervetuloa Länsimäkeen.